oltais taas kyntämässä. Viimeisiä viedään. Viimeisellä palasella tässä. Lähtee kyntämään ja... On nyt tässä aamulla jo tässä vähän kynnellytkin ja tällees. Aamutöitä eilen oltiin 5 aikaa illalla, iltapäivällä. Vähän ajelemassa. Ne tuo. Yss saakeli. Niin eilen oltiin kyntelemässä täällä tai tuolla siis. Ja nyt tultiin tänne. Oon mä tässä nyt jo jonkun verran kyntänyt. Tosta Eeto kyntti jonkun 3 kierrosta ja sitten lähti ajaa mopolla. Mä oon tässä nyt sitten kyntänyt jonkun verran. Oon mä aika monta kierrosta jo tätä vetänyt ympäri. Juu, täällä alkaa olla päädyssä tuo. Vähän ahdasta jo ja täytyy alkaa varmaan lopettelee tässä. En taida enää iskellä tai jos jommasta kummasta menee pieneksi, niin se kyntää nämä kun ite tullut ikinä näitä lopetuksia. Siis onko kai mä nyt päisteitä kyntänyt, mutta en oo ikinä näitä niinku keskivakoja enkä niin sanokaan, että olis niin hauskaakaan. Onhan tuolla nyt vielä niinku paljon kynnettävää. Voihan sitä niinku alkaa tosta. Oottakaas nyt. Mietitään oikein. En mä viitti, mä lähden kotiin tästä. Mä voisin oikeastaan kyntää ihan tuolta, mut sitten tuossa tulee vaan, mä viitti sotkea peltoa tosta, mutta olisi täytynyt olla se vaan, että mä olisin voinut kiertää tuolta toiselta puolta. Iskä saa sitten ton sillees. Fortimies sanoi, että ajan liian hiljaa ja täällä on aika kivistä, et en mä tällä pellolla niinku ali ajaa mitään 300. Ja on ne kuitenkin realistinen tässä. Ne täytyyhän realistinen olla, kun kyntelee. Meinaa, ei tää oo mitään, jos ei oo realistinen. Ei täällä oikeesti edes pystyis tekemään yhtään mitään. Mut juu, tossakin oli aika märkää eilen, mutta nyt se on jo kuivunut se vesi siitä. En tiedä mikä täällä uittaa oikein. Peltoja. Eiköhän mulla muuten, mä ajan traktori tähän parkkiin ja näin ja kässäri, vaikka sitä nyt ei niin tarvittais. Tuo. Kyllä sitä nyt vähän alaspäin noin ja kyntökone maahan. Oho, se jysähtää aika kivasti, täytyis vähän säätää täältä tuota säätää. Tosta ja sitten sammutetaan raketta. Eiköhän mulla muuta ja mä lähden tästä kotia. Väistysvideo varmaan palaillaan sitten. Mä en tässä paljon varmaan tee videoa nyt muunmoista videoa tässä välissä. Jotakin peruspaskaa tänne jotakin. Voi olla FS, tulee FS 15. Mutta ei ainakaan paljon mitään muuta, koska maatalousvideot pian estellä. Jonkun kuukauden sisällä, 3 viikon sisällä. Tasavalkkaa roundi. Etäviä takaa. Överumen siivet. Kyntökone. No siivet kuitenkin. Tämmönen. Eikä mulla muuten. Nähdään ensi videossa. Se on moro.